Unelma. Moi. Tänään ois valmis ruokatestissä. HK:lla on tämmönen isosti makua, yli 40% enemmän kokoa sarja. Täällä on sanottu, että yli... Aha, aloitit se backflipin, Unski. Yli 40% suurempi kuin Suomessa myydyt valmisateriat keskimäärin. Ja tän on vahvistanut Nielsen EIQ Home Scan. Mutta tässä on siitä voitte lukea. Siellä on riisiä, kebablastuja ja kastiketta siihen. Siinä on noin ainesosat. 430 grammaa, se on ihan siedettävä koko luokitus tämmöiselle mikroaterialle. Tää löytyi Iitin kuntakeskuksen eli Kausalan, terveisiä vaan Kausalan kaikille faneille, Kausalan S-Marketista hintaa 379. Mut joo, ei kai se muuta auta kun testata tää, että onko isosti makua, mutta es. Sanotaanko nyt näin, että eihän tää nyt niinku suorastaan semmoista ruokakiimaa herätä tää annos. Et onhan tää hyvin tämmönen aneemisen näkönen, mutta... Ja ei kyllä, on kyllä lihaa niinku aika säästeliästi. Mutta eihän se auta. Eihän se auta muuta kuin maistaa, hei. Ei me tuomita maistamatta. Tää on tämmöstä valmiskeppeä. On sitä vähän soosia. Tulisuutta pieni. Riisi nyt on mitä on. No, eikä siinä. Mie syö tän loppujana sitten arvosana. No niin, se ois sitten HK on isosti makua kebabriisillä syöty ja täytyy sanoa, että en paljon odottanut, mutta enpä paljon saanutkaan, että kyllähän ton voi syödä, mutta semmonen 2/5, sanotaanko nyt näin. Siis liha on mielenkiintoista, ihan ok syötävää. Kastike oli jopa tulista, mulle jopa ehkä vähän liian tulista ja riisi oli tylsää. Mutta joo. Tällä mennään ja katsotaan mitä seuraavaksi testataan. Se on moro, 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 moi.